Ennen kuin lähden puhumaan, niin sanon sen, että ihan viime aikoina on kokenut voimakkaasti sellaista, niin kuin, miten mä sen sanoisin, että meidän oikeasti niin kuin tulee ymmärtää se, että meillä ei ole kyky eikä kapasiteetti ymmärtää Jumalan sanasta yhtään mitään, ellei hän itse avaa sitä. Että meillä ei ole sellaista niin kuin kapasiteettia itsessämme, vaan me olemme sen varassa, että Jumala avaa sanansa. Sitten se on aika mielenkiintoista, että Johanneksen evankeliumi 14, Jeesus sanoo, että ne, jotka rakastaa minua, minun isäni, niin minä ilmoitan itseni hänelle. Mä oon sen monta kertaa tuonut ja koen, että se pitää tuoda. Elikkä siinä, että meidän sydämemme Jumalan pyhän hengen vaikuttamana haluaa rakastaa ja kasvaa rakkaudessa, niin vain siinä me voidaan ymmärtää, mitä Jumalan sana opettaa oikealla tavalla. Meistä ei tule täydellisiä, me ei ymmärretä kaikkea täydellisesti, mutta jos me emme rakasta Herraamme Jeesusta, niin me emme voi ymmärtää Jumalan sanaa. Koska Jeesus on itse sanonut, että ne, jotka häntä rakastaa ja isää, niin niille minä ilmoitan itseni. Hän ei ilmoita kenellekään muulle. Ja sitten Raamattu puhuu elämän kruunusta. Ketkä saa elämän kruunun? Raamattu sanoo, ne, jotka minua Jumalaa rakastavat, ne saa sen elämän kruunun. Ja sitten Raamattu sanoo, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme pyhengen kautta, joka meille on annettu. Eli meillä on mahdollisuus oppia rakastamaan, meillä on mahdollisuus kasvaa siinä rakkaudessa, koska se on Jumalan hengen vaikuttamaa. Ja sen haluan vielä sanoa ennen kuin lähden tuohon varsinaiseen aiheeseen, että tämä on jotenkin niin kuin mulle ollut semmoinen valtava asia, mitä mä nyt sanon, koska ajatellaan nyt sitä asiaa, että inhimillisesti me kaikki olemme erilaisia ihmisiä ja meillä on erilainen kapasiteetti täällä käsitellä asioita. Ja luonnollisessa maailmassa, lihan mielessä, toinen on lahjakkaampi kuin toinen käsittelemään asioita ja käyttämään sitä omaa älyänsä. Mutta Jumala on poissulkenut sen uskon elämästä. Pelastus perustuu Jeesuksen ansioihin. Ja sitten se, että me voidaan ymmärtää jotakin, niin se perustuu siihen Jeesuksen ristiin ja sitä kautta, että me antaudutaan sille rakkaudelle ja Jumala auttaa ja pyhengen kautta vaikuttaa sitä, että me opimme rakastamaan. Eli Jumala antaa meille kaikille samat mahdollisuudet. Sä näet koulussa ja sä näet tuolla työelämässä, että kaikilla ihmisillä ei ole ihan samalla tavalla mahdollisuuksia tehdä tiettyjä asioita. On tiettyjä eroja asioita, mutta Jumalan valtakunnassa jokaisella on mahdollisuus oppia rakastaa. Ja se on jotenkin musta aika hieno asia, kun ajattelet sitä inhimillisesti, mitenkä älyn kanssa ja tiettyn viisauden asioiden ymmärtämistä ja koulutuksen kautta ihmiset jakautuu tavallaan sellaisiin erilaisiin karsinoihin ja sillä tavalla heitä käsitellään. Mutta Jumalan valtakunnassa jokainen voi oppia rakastamaan. Ja jokaisella on sama mahdollisuus, riippumatta siitä, onko mies, nainen ja mikä palvelutehtävä. Niin tämä on jotenkin mua niin kuin puhutellut tosi voimallisesti, kun tajusin sen ja ymmärsin sen, että mitä Jumalan sana opettaa, että kun me rakastamme Herraa Jeesusta, niin sitten hän ilmoittaa meille itsensä. Mutta mennään tähän tämän päivän aiheeseen. Eksytys koskien Jeesuksen tulemusta ja ylöstempausta. Tämä on ensimmäinen osa ja sitten tulee toinen osa tämän jälkeen. Ja joku voi ajatella sitä, että minkä takia pitää puhua eksityksestä koskien Jeesuksen tulemusta ja ylöstempausta. Niin sanon sen takia, koska Jeesus itse opettaa ja puhuu, että me emme saa eksyä. Eikä kukaan saa eksyttää meitä koskien liittyen siihen, että mikä on hänen tulemuksensa päivä. Ja kun me kokoonnumme, kun Jumala ylöstempaa seurakuntansa päivien lopulla. Niin Paavali sen opetti, sen opetuksen me katsotaan sitä tässä 2.2. Mutta Paavali itse sanoo sen, että Herra Jeesus on ilmestynyt hänelle, koska hänet valittiin tähän apostolin tehtävään ja hänet valittiin kirjoittamaan Jumalan sanaa meillekin. Niin sen takia Jeesus ilmestyi hänelle, opetti häntä henkilökohtaisesti. Eli kaikki mitä Paavali puhuu ja kirjoittaa,
kohtaa, niin ne on Jumalan henkeyttämä, Jumalan sanaa, ja se on Jeesuksen sanaa. Ja sillä tavalla meidän tulee ymmärtää sitä, että tämä 2:2, niin se on Jeesuksen opetus, että se ei ole vain Paavalin opetus, vaan se on Jeesuksen opetus. Ja mä puhuin Jyväskylässä tästä 10 minuuttia lyhkäisen puheen, koska se tuli yhtäkkiä sydämelle, ja siinä sitten koin, että pitää puhua laajemmin siitä aiheesta. Ja nyt on se hetki, että tästä puhutaan laajemmin. Ja sanon vielä sen, että tämä ei ole ketään vastaan eikä ketään vastaan hyökätä sitten, jos ihmiset ajattelee eri tavalla. Tärkeintä on tietenkin se, että me uskomme Herraan Jeesukseen ja haluamme häntä totuudessa rakastaa ja me pelastumme Jumalan armosta. Ja silloin, kun sitten ylöstempauksen päivä tulee, vaikka me olisimme ymmärtänyt väärin siihen liittyviä asioita ylöstempaukseen, mutta jos me rakastamme muuten totuudessa Jeesusta, niin sinä päivänä kun hän tulee, niin kaikki, jotka häntä on rakastanut totuudessa, riippumatta siitä, miten hän on ymmärtänyt tämän ylöstempauksen asian, niin he lähtee tuuli ja pilvi. Mutta eksitys koskee Jeesuksen tulemusta ylöstempausta on semmoinen, että jos ei ymmärrä tätä opetusta oikein, niin silloin voi käydä huonosti. Kaikille, jotka ymmärtää tämän opetuksen väärin, ei käy huonosti, mutta joillekin voi käydä ja joillekin tulee käymään. Me katsotaan sitä, mitä vielä Raamattu opettaa siitä, että tämä on todella tärkeä asia ja Herra tahtoisi, että tämä asia olisi sellainen, että me ymmärtäisimme sen sillä tavalla, kun Raamattu opettaa. Tässä on 2:2. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen? Täällä on se parousia-sana tarkoittaa Jeesuksen toista tulemusta. Eli mitä tulee Herra Jeesuksen tulemukseen, kun hän tulee? Ja meidän kokoontumiseemme, hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä veljet. Ja täällä on mielenkiintoinen sana, tämä kokoontumisen, kokoontuminen. Niin se on tämmöinen kuin episynagogee. Ja se tulee sanasta episynago. Ja se on mielenkiintoinen ja sen takia se täällä on, koska me mennään eteenpäin, niin me nähdään tärkeä ymmärtää tämä asia tietyssä yhteydessä. Elikkä nytten Jumalan henki vaikutti Paavalissa. Itse Herra Jeesus vaikutti ja antoi tämän sanoman sydämelle. Elikkä Herra Jeesuksen Kristuksen tulemus ja meidän kokoontuminen tarkoittaa ylöstempausta, kun Jeesus tempaa meidät tuulia pilviin. Niin sitten Paavali sanoo, niin me pyydämme teitä veljet. Ja me mennään kohtoon, mutta ennen kuin me mennään, niin me otetaan tästä vähän. Matteus 24, jakeesta 21, puhutaan Jeesuksen tulemuksesta. Ja ennen kuin Jeesuksen tulemus on tullut, me kohta katsotaan se tästä Matteus 24, niin Raamattu sanoo, itse asiassa Jeesus itse puhuu, silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule sen jälkeen. Ja se ei voi milloinkaan enää sen jälkeen tulla, koska tämä maailman aika päättyy hyvin pian siihen hetkeen, kun Jeesus tulee. Ja sitten Raamattu menee eteenpäin, mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen, eli sen suuren ahdistuksen päivien jälkeen, aurinko pimenee eikä kuonna valoansa, tähdet putoavat taivaalta, taivaat ja voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla. Ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Eli Jeesus itse opettaa, että hän tulee suuren ahdistuksen jälkeen. Moni opettaa, että ei tule. Mutta Jeesus itse sanoo selkeästi, että hän tulee suuren ahdistuksen päivien jälkeen. Silloin tulee ihmisen pojan tulemus, eli Jeesuksen tulemus. Ja katsokaa, mitä Raamattu sanoo, kun Jeesus tulee, niin mitä tapahtuu? Hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa, kuuluu suuren pasunan pauhun ääni. Ja he kokoavat hänen valittunsa 4 ilmalta taivasten ääristä hamaan toisen ääriin, kaikkialta tästä maan piiristä. Ne, jotka uskoo Herraa Jeesukseen totuudessa, ne kaikki sitten temmataan Jeesuksen luokse. Mutta kattokaa, minkälaisia sanoja Raamattu käyttää. Kun Jeesus tulee ja tapahtuu tulemus, niin käytetään kokoamissanaa, episynago, ja mennään vähän taaksepäin. Tässä on episynagoge, kokoontuminen, ja tämä episynagoge tulee tästä sanasta.
samasta sanasta. Eli Raamattu käyttää ylöstempausta myös kokoontumisen, että me kokoonnumme Jeesuksen luokse, hän ottaa meidät niin kuin hänen luoksensa. Eli me pystymme ymmärtämään, näkemään selvästi Raamatusta, ja me tiedämme sen, että Herran tulemus ja meidän kokoontuminen tarkoittaa Jeesuksen tulemusta ja ylöstempausta. Se on Raamatun selkeä niin kuin opetus. Ja sitten Matteuksen evankeliumi 24 sen vahvistaa. Ja sitten Raamattu sanoo, että kaikki maan sukukunnat näkevät ihmisen pojan tulevan. Kaikki ei pääs mukaan siihen ylöstempaukseen, vaan ne, jotka rakastaa Jeesusta totuudessa. Mutta kaikki tulee näkemään, eli mitään salaista ylöstempausta ei ole olemassakaan. Se ei ole totuus. Ja sitten kun se Jeesus tulee, niin Raamattu sanoo, hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa. Silloin kun ylöstempaus tulee ja meidät kootaan, ylöstempaus tapahtuu, niin suuri pasuna pauhaa, kuuluu se pasunan ääni. Ja sitten 1.4, kattokaa mitä 1.4 sanoo. Itse Herra on tulevalasta taivaasta, Herra Jeesus. Käskyhyydon ylienkeli ja Jumalan pasunan kuulossa. Eli ylöstempaus tapahtuu, niin se Jumalan pasuna kajahtaa. Ja Kristuksessa kuolleet, eli kaikkien aikojen pyhät, Jumalassa kuolleet, Kristuksessa kuolleet, niin he nousee ylös ensin. Ja sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Eli me nähdään selkeästi sitä, että mä vielä otan lyhkäisesti tämän. 2.1 puhuu Jeesuksen tulemuksesta ja ylöstempauksesta. Ja se on tärkeää ymmärtää. Ja sitten, niin me pyydämme teitä veljet, Paavali sanoo. Ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itsenne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä olisi jo käsissä. Mikä se Herran päivä on? Se Herran päivä tarkoittaa tässä yhteydessä Jeesuksen tulemusta ja ylöstempauksen hetkeä. Herran päivällä on monenlaisia eri merkityksiä, muitakin, mutta asiayhteys ratkaisee, että mitä se tarkoittaa missäkin. Ja tässä Herran päivä tarkoittaa, niin kuin monissa muissakin kohdissa, sitä hetkeä, kun Jeesus tulee ja silloin tapahtuu ylöstempaus. Ja sitten tulee Raamattu kansalle käännöksestä, koska se kääntää sen jakeen 2.23, se kääntää sen oikein paremmin, niin kuin miten se pitäisi kääntää. Niin Paavali kirjoittaa, älkää antako kenenkään millään tavoin eksyttää itseänne. Ensin näet tapahtuu luopumus, ilmestyy laittomuuden ihminen, kadotuksen lapsi. Elikkä kun Jeesus on tulossa ja Jeesuksen tulemassa ylöstempaus tapahtuu, niin sitä ennen sitä edeltää luopumus seurakunnassa ja laittomuuden antikristuksen ilmestyminen. Ja nyt Paavali kirjoittaa tässä Jumalan hengen henkäyttämänä sitä, että semmoinen opetus, semmoinen ajatus on eksytys, jos joku sanoo, että Jeesus tulee ennen luopumusta ja antikristusta, niin Raamattu sanoo, että sellainen on eksytys ja siitä varoitetaan. Ja sanotaan vakavat sanat, että kukaan ei saa millään tavalla eksyttää sillä tavalla, että Jeesus voisi tulla ennen kuin on tapahtunut luopumus ja antikristus tulee. Se on Raamatun sanan selkeä niin kuin opetus. Ja meidän pitäisi ymmärtää tämä sitten, että koska Raamattu näin opettaa, niin se on vakava asia. Ja me katsotaan tänään, että mihin se voi johtaa, jos me opetamme vastoin Jumalan sanaa, sitä järjestystä. Koska Raamattu sanoo selkeästi, että ensin tulee luopumus ja sitten ilmestyy laittomuuden ihminen antikristus. Ja sen jälkeen Jeesus tulee. Ja jos joku muu opettaa jotakin muuta, mitä tässä opetetaan, niin hän eksyttää ja se on eksytystä. Ja se on vakava asia. Se on todella vakava eksytys. Ja mä itse olen viime aikoina pysähtynyt tämän asian ympärille. Ja sen takia olen kokenut, että tästä pitää uudestaan opettaa vähän uudesta näkökulmasta. Ja tämä eksyttää sana, niin se on eksäpätao, joka tarkoittaa eksyttää ja pettää.
sillä on myös vietellä merkityskin, mutta se on vähäinen merkitys, mutta se on eksyttää ja pettää. Esimerkiksi King James kääntää, kun muistaakseen joka kerta tämän sanan eksäpatao, niin jos en muista väärin, niin hän ainakin enemmistönä siellä kuningas Jaakon käännöksessä käännetään deceive, tarkoittaa eksytystä, eksyttää. Eli meidän täytyy nyt ymmärtää todella niin kuin tämä asia, että on todella tärkeä asia. Ja mä vielä yhden kerran sanon sen ja sitten jatketaan niin kuin eteenpäin, koska koen, että Jumala haluaa, että me ymmärrettäisiin tämä. Eli se on eksytys ja se on paha, ja paha eksytys sellainen opetus, joka sanoo ja kumoaa tämän, mitä Raamattu sanoo, että Jeesus voisi tulla ennen kuin luopumus ja antikristus on tullut. Koska Jeesus tulee vasta sen jälkeen, kun luopumus tapahtuu ensin ja antikristus tulee, niin vasta niiden päivien jälkeen tulee Jeesus ja ylöstempaus, niin kuin Raamattu tässä opettaa. Ja mennään vähän tästä eteenpäin, niin me nähdään sitten, että minkä takia tämä on todella tärkeä asia. Ja nytten, kun me katsotaan Jumalan sanaa, niin moni sanoo sitten tällä tavalla, että tämä 2:3, niin tämä on vain yksi niin kuin Raamatun jae. Että mikään muu kohta ei opeta niin kuin sitä järjestystä, niin kuin me opetettiin. Mutta mehän nähtiin, mitä sitten Jeesus itse opetti Matteus 24. Ja Raamatussa on monesti tämä sama niin kuin opetus ja sama järjestys. Ja sitten monet sanoo, että tämä luopumussana, me käsitellään sitä tarkasti toisella Raamatutunnolla. Eli monet sanoo, että tämä luopumus tarkoittaa fyysistä pois lähtemistä. Ja sillä tavalla he vääristää tämän opetuksen. Mutta se ei tarkoita pois fyysistä pois lähtemistä, vaan se tarkoittaa luopumusta. Ja me tullaan katsomaan se toisella Raamatutunnolla tosi tarkkaa ja nähdään se, että sillä ei ole mitään sellaista merkitystä, että fyysinen pois lähteminen. Jotenkin koen sitä, että moni on vilpittömiä ja monet haluaa vilpittömästi uskoa Raamattuun, mutta se on pahaa Jumalan sanan vääristämistä, jos ihminen sanoo, että tämä luopumussana tarkoittaa fyysistä pois lähtemistä. Niin silloin ihminen vääristelee Jumalan sanoja ja Jumalan tahtoa. Ja silloin aika ikävät seuraukset voi olla. Ja sitten, kun Raamattu opettaa asioita, niin esimerkiksi Danielin kirja on sellainen kirja, että se on niin kuin lähes niin kuin identtinen kopio ilmestyskirjasta. Ja Danielin kirja kertoo saman järjestyksen, mitä Paavali kertoo tietenkin, koska on kyse samasta Jumalan ilmoituksesta ja Jumalan hengen sanomasta. Katsotaan Daniel 8 ja 19. Sitten hän sanoi, katso, minä ilmoitan sinulle, mitä on tapahtuva viimeisenä vihan aikana. Viimeisenä vihan aikana. Tarkoitetaan sitä aikaa, kun antikristus riehuu maan päällä ja sitten Jumala on tulossa, Jeesus on tulossa takaisin ja ylöstempaus tulee tapahtumaan. Niin nyt sanotaan, että minä ilmoitan sinulle, mitä on tapahtunut viimeisenä vihan aikana, sillä lopun aikaa tämä tarkoittaa. Ja sitten mennään vähän eteenpäin siinä tekstissä. Heidän valtansa lopulla, kun luopiot ovat täyttäneet syntinsä mitan, nousee kuningas kasvoilta röyhkeä ja juonissa taitava. Huomaatko, mitä tässä sanotaan? Kun luopiot ovat täyttäneet syntinsä mitan, puhutaan uskovista Jumalan seurakunnassa olevista ihmisistä, jotka on luopumuksen tilassa, luopuu uskosta, voivat luulla olevansa uskossa, mutta luopuu totuudesta. Voi valheen mukaan uskoa, väärien oppien mukaan, perinteiden tai antikristuksen sitten harhautusten tai millä tavalla. Mutta Raamattu sanoo, kun luopiot ovat täyttäneet syntiensä mitan, nousee kuningas kasvalta röyhkeä ja juonissa taitava, eli antikristus. Ja joku voi kysyä, no minkä takia sitten hänestä sanotaan, että hän on kuningas. Että eihän hän kuningas ole. Kyllähän hän matkii olevansa kuningas sen takia, koska Jeesus on juutalaisten kuningas. Jumala on kuningas. Sen takia hän matkia jäljittelee kaikkea. Hän pyrkii kaikessa matkimaan Jeesusta, Messiasta. Ja sen takia hänestä myös sanotaan kuningas. Mutta kattokaa tässä, kun luopiot ovat täyttäneet syntiensä mitan, nousee kuningas kasvolta röyhkeä, juonissa taitava. Niin kattokaa, mitä sanoo tämä Paavali, ennen kuin luopumus ensin tapahtuu.
ja laittomuuden ihminen ilmestyy. Eli ensin tulee luopumus ja sitten tulee laittomuuden ihminen sen luopumuksen seurauksena. Niin tässä sanotaan samalla tavalla. Kun luopiot ovat täyttäneet syntiensä mitan, niin silloin tulee antikristus. Ja sitten tulee todella se vakava asia. Daniel 11.32 on suoraa jatkoa puhetta lopun ajan viimeisen vihan päiville. Niin kattokaa mitä sanotaan. Liiton rikkoa, että hän viettelee luopumukseen houkutuksillaan. Ja tässä puhutaan näistä luopioista ja Paavali kirjoitti sitten niistä, että luopumus tapahtuu. Ja sitten kun tässä puhutaan lopun ajasta, niin nämä liiton rikkojat on uuden liiton uskovaisia, jotka on ollut uskossa, mutta he luopuu uskosta, he rikkoo liiton Jeesuksen ja Jumalan kanssa. Ja nyt Raamattu sanoo näin, että tämä antikristus, niin hän viettelee luopumukseen houkutuksillaan ne, jotka tulee rikkomaan liiton Jeesuksen kanssa, jotka tulee luopumaan uskosta. Ja nyt monet uskovat opettaja sanoo, että he eivät edes näe antikristusta. Että heidät on temmattu tuuli ja pilvi, mutta Raamattu opettaa toisella tavalla. Ja perkeille haluaiskin, että uskovat uskois väärällä tavalla. Koska mä itse koen, ja Jumala on puhunut hengessä, ja tutkikaa, kootelkaa sitä, että kun antikristus tulee, kun hän ilmestyy, niin hän sanoo olevansa Jeesuksen toinen tulemus. Hän matkii, hän jäljittelee Jeesusta. Hän pyrkii tekemään niitä asioita, mitä Jeesus teki. Hän tietenkin vääristelee ja elää valheessa ja valheen voimalla tekee asioita. Ja sitten kun ihmiset ei ymmärrä, mitä Jumalan sana opettaa, ja he ei ymmärrä esimerkiksi tätä tulemusten järjestystä, ja sitten kun he voi mennä pitemmälle ymmärtämään väärin asioita ja luopumaan totuudesta, niin se voi johtaa siihen, ja Raamatun sanan mukaan johtaa joidenkin kohdalla sillä tavalla, että he vastaanottaa antikristuksen valheet. Ja uskoo, että antikristus on Jeesus, Jumalan poika, vaikka näin ei ole. Ja tämän takia tämä on niin tärkeä asia. Ja nyt mennään vähän takaisin ja tullaan tähän Daniel 11.32 tullaan takaisin. Mutta mä haluan näyttää tämän. Kun toi sanoi toi runonlukija, että alkaa itkettää, niin muakin alkaa itkettää, sillä ajatelkaa nyt tätä asiaa. Nyt kun me nähtiin, mitä siellä opetettiin jo Danielissa, niin sä ymmärrät, että minkä takia on niin voimakkaasti painotettu, älkää antako kenenkään millään tavoin eksyttää. Se päivä, että Jeesus tulee ylöstempaus tapahtuu, niin se ei tule ennen kuin ensin tapahtuu luopumusta, tulee antikristus. Sen takia tässä oli niin voimakas painotus, tiedätkö, tässä asiassa, että Jumala haluaa varoittaa meitä, että me emme olisi liiton rikkoja, että me emme menisi siihen luopumukseen, kuinka antikristus eksyttää. Ja sitten jos mennään vielä Jeesuksen sanoihin, mä oon laittanut tuohon niitä esille. Mutta muistatte, kun Jeesus sanoo, että jos hän on erämaassa, älkää uskoko, Matteus 24. Hän puhuu tästä antikristuksesta, koska hän jäljittelee matkii Jeesusta ja sen takia hänellä voi olla tämmöinen joku erämaavaihe. Ja sitten hän sanoo Jeesus, että älkää uskoko, jos hän on kammiossa. Tarkoittaa sellaista salaista huonetta, joka oli temppelissä, koska sitten kolmas temppeli on rakennettu. Kun antikristus tulee, niin Jeesus toisin sanoen sanoi, että ei saa uskoa antikristukseen. Niin hän varoitti omia opetuslapsia, älkää uskoko, koska antikristus pyrkii eksyttämään. Ja hän pyrkii esiintymään Jeesuksena, Jeesuksen toisena tulemuksena. Ja tämä on todella vakava asia, jos me emme ymmärrä oikein tätä tulemuksen järjestystä. Koska se voi oikeasti johtaa siihen, että ihmisestä tulee liitorikkoja. Ei se automaattisesti, mä haluan painottaa nyt, kuuntele tarkkaan, ei se automaattisesti tarkoita sitä, että tulee liitorikkoja, jos ymmärtää väärin ylöstempauksen opetuksen, Jeesuksen tulemuksen ajankohdat. Ei se automaattisesti tarkoita, ja varmasti moni heistäkin tulee pelastumaan, mutta joidenkin kohdalla voi käydä huonommin, sitten kun antikristus tulee. Ja sitten Raamattu sanoo kumminkin ihanasti, että niiden joukko, jotka tuntevat Jumalansa, pysyy lujana ja tekee tehtävänsä. He rakastaa totuudessa Jeesusta. Ja sitten Raamattu sanoo tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala.
Katsokaa, mitä Daniel 11.36 sanoo. Ja kuningas tekee, eli Kandirius, mitä hän tahtoo. Ja korottaa itsensä, uhittelee jokaista jumalaa. Itse jumalien jumalaa vastaa. Hän puhuu kauheita. Ja hän menestyy, kunnes vihan aika on lopussa. Sillä mikä on säädetty, se tapahtuu. Eli Danieli on kirjoittanut nämä asiat jo etukäteen. Ja se, mitä Paavali tuo esille, niin se perustuu vanhan liiton profetalliseen sanaan Danielin kirjasta, Jeesuksen tulemukseen ja antikristuksen aikaa ja näihin asioihin. Se perustuu tarkasti siihen, kun me nähdään, kun verrataan näitä asioita. Me nähdään selkeästi tämä asia. Ja sitten tuosta haluan sanoa ihan lyhkäisesti, että hän menee varmasti sinne Jerusalemin temppeliin ja hän siellä julistaa olevansa Jumala. Joskus joku messianinen juutalainen kerran opetti tästä neljännestä jakeesta 2.24 sillä tavalla, että mä itse uskon, että hän opetti siitä oikein. Tutkikaa, koetelkaa. Hän opetti näin, että koska uudessa liitossa ei ole Jumalan temppeliä, mikään muu kuin uskovaiset. Uskovat on Jumalan temppeli. Ja mitään, mitä ihmiset käsillä rakentaa, niin se ei ole Jumalan temppeli oikeasti, vaikka siellä lukisi Jumalan temppeli. Niin uudessa liitossa on vain yksi Jumalan temppeli, ja se on hänen seurakuntansa. Sisaret ja veljet Kristuksessa, se on Jumalan temppeli, missä Jumala asuu. Niin tämä messianinen veli sanoi sitten näin, että sen takia hän uskoo, että tätä temppeliä, mitä tässä tarkoitetaan, tarkoitetaan sillä, että kun se antikristus tulee ja eksyttää, niin hän menee sinne luopuneiden uskovien temppeliin sitten, ja siellä hän julistaa olevansa Jumala. Ja mä itse uskon, että siinä on se ulottuvuus myös mukana, mutta se ei poissulje sitä, etteikö hän mene Jerusalemin temppeliin. Mutta se Jerusalemin kolmas temppeli, joka tullaan rakentamaan, jonka suunnitelmat on jo aika pitkällä, niin se ei ole Jumalan temppeli. Jumala ei vaihda temppeleitä, muuta sitä. Vanhan liiton käsirakennettu temppeli aikakaus oli ja meni, ja Jeesuksen veressä sinä, Herra Jeesuksen oma, olet Jumalan temppeli. Ja se meidän täytyisi niin kuin ymmärtää. Tosi, tosi tärkeä asia, mutta mennään eteenpäin. Ja sitten sanotaan näin, että ettekö muista, että minä, kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Paavali kertoo tässä, että te tiedätte, mikä pidättää. Hän on sen sanonut teille. Ettekö muista, että minä, kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Ja nyt kun me verrataan Raamattua Danielia, joka kertoo lopun ajoista, vihan ajoista ja siitä, kun Jeesus on tulossa. Niin mitä Raamattu sanoo, kun luopiot ovat täyttäneet syntien mitan? Niin sitten tulee antikristus. Elikkä se, että seurakunta elää uskollisuudessa, niin se pidättää, uskovien seurakunnan vanhurskaus pidättää sitä, että antikristus ei voi tulla. Mutta sitten kun tulee, luopiot ovat täyttäneet syntiä, mitään, kun uskosta luopuminen seurakunnan sisällä menee tiettyyn pisteeseen, jonka Jumala tietää. Niin silloin pidätys ja pidättäjä poistuu ja antikristus ilmestyy. Niin kuin tässä selkeästi sanotaan, kun luopiot, eli luopumus, etenee tiettyyn pisteeseen, täyttää sen syntien mitan, jonka Jumala katsoo, niin sen jälkeen pidättäjä poistuu ja antikristus ilmestyy. Raamattu sanoo sen täysin selkeästi ja selvästi. Ja tässä kahdeksannessa jakeessa, niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Mutta näettekö, miten Danielin kirja puhuu hyvin samaa asiaa kuin 2.2? Melkein niin kuin identtinen, mitä opettaa, koska on kysymys Jumalan sanasta. Ja katsokaa, mitä Daniel 8.25 sanoo. Hänen oveluutensa tähden onnistuu petos hänen kädessään. Hän hautoo suuria sydämessään. Ja keskellä rauhaa hän tuottaa turmion monille. Ruhtinaasten ruhtinaastakin vastaan hän nousee. Mutta ilman ihmiskättä hänet muserretaan, tuhotaan, tarkoittaa.
hänet tuhotaan ilman ihmiskättä. Minkä takia? No, koska kun Jeesus tulee, niin hän surmaa suunsa henkäyksellä antikristuksen ja on tuhoava hänet tulemuksensa ilmestyksellä. Ja Danielin kirja puhuu näistä samoista asioista. Nämä menee koko ajan rinnakkain. Ja sitten tulee mielenkiintoinen asia, kun Raamatusta nähdään ja moni sanoo, että meitähän ei ole väärätty vihaa. Että meitähän ei ole väärätty vihaa, että mehän ei voida olla antikristuksen vihanajassa. Mutta tiedätkö, mikä on mielenkiintoinen asia? Johannes kirjoitti jo hänen aikanansa, että antikristuksi oli tullut, jo antikristus vaikutti. Uuden liiton seurakunta on ollut koko ajan antikristuksen ja tämmöisen antikristillisen vihan kohteena. Alusta saakka. Ja tulee olemaan loppuun saakka. Ja nyt meidän pitää niin kuin ymmärtää, mitä tällä vihalla tarkoitetaan. Katsotaan sitä vähän. 1:10. Odottamaan taivaasta hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleesta Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Silloin kun Jeesus tulee taivaista, niin siinä hetkenä meidät pelastetaan tulevasta vihasta. Siitä vihasta, kun Jumala vuodattaa sen viimeisen vihan maan päälle. Ja silloin kun Jeesus tulee, tapahtuu se viimeinen vihan vuodatus maan päälle Jumalalta. Tapahtuu tämä, kun Jeesus surmaa suunsa henkeyksessä antikristuksen. Ja sitten maan päällä tapahtuu muutakin kuolemaa ja tuomiota Jeesuksen tulemuksessa jumalattomien ihmisten tässä maailman systeemissä. Niin siinä seurakunta ei ole enää. Siitä vihasta, kun antikristus ja hänen joukkonsa kohtaa Jumalan vihan maan päällä, niin siitä vihasta meidät on pelastettu. Meidät on siitä tulevasta vihasta pelastettu. Me emme ole enää siinä. Silloin Jumala on meidät temmannut. Mutta sitten täytyy ymmärtää tämä toinen ulottuvuus tässä, 1:5-9. Ei Jumala ole määrät meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli Raamattu sanoo toisessa kohtaa, että Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkia vääryyttä ja laittomuutta kohtaa. Eli silloin kun Jeesus pelastaa sinut, niin sä et ole enää Jumalan vihollinen, vaan sä saat pelastuksen Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sä et kohtaa niin kuin Jumalan vihaa. Mutta tämä ei tarkoita sitä, nämä ei tarkoita samaa asiaa. Eli tämä on se, kun ylöstempaus tulee ja antikristus tuhotaan. Tässä on selkeä yhteys siihen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun sä tulet uskoa Herraa Jeesukseen, niin sä et ole enää Jumalan vihollinen, vaan sä oot saanut pelastuksen Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sillä tavalla Jumala ei ole määrännyt sua vihaa, ei Jumalan vihaa. Mutta sitten se, mikä on mielenkiintoista, niin mehän olemme, ja niin kuin Raamattu sanoo, kun edeltä katsottiin, niin me näemme Raamatusta, että Vanha testamentti ja Uusi testamentti opettaa, että ensin tulee laiton antikristus ja sitten Jeesus tulemuksessa saa tuhoa hänet. Eli me olemme antikristuksen vihan ajassa ja se on jotenkin monille käsittämätöntä niin kuin ymmärtää, että miten se voi olla niin kuin mahdollista. No totta kai se on mahdollista sillä tavalla, kun Raamattu sen opettaa, nämä asioiden järjestykset menee tällä tavalla. Ja sitten se, mitä mä sen sanoisin, meidän etu keskittyy siihen, että kuinka antikristus vihaa ihmisiä. Tai kuinka antikristus vihaa meitä ja mitä antikristus tekee, vaan meidän tulee keskittyä Jumalaan ja hänen rakkauteensa. Koska se Jumalan rakkaus, millä hän rakastaa meitä, niin se on antikristuksen vainoa ja vihaa voimakkaampi. Eikä meillä ole hätää niissä päivissä sitten, kun se tapahtuu. Nämä asiat. Katsotaan vielä. 2:29. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnustajalla ihmeellä. Eli antikristus saa saatanalta voimansa. Kaikella valheen voimalla, tunnustajalla ihmeellä hän eksyttää. Ja niin kuin Raamattu näyttää meille Danielin kirjassa aikaisemmin katsottiin, niin ikävä kyllä, jotkut uskovaiset tulee eksymään sitten ja uskomaan sitten, että antikristus on Jeesuksen tulemus. Ja sen takia on tosi tärkeää, että me ymmärrettäisiin se, miten Raamattu oikeasti opettaa tulemuksen järjestykset, koska silloin meidän on vaikeampi ja mahdotonta uskoa ja mennä siihen eksytykseen mukaan, vaan me pysymme totuuden puolella, kun me ymmärrämme ja tiedämme sen, mikä totuus on. Ja sitten Daniel 8:24 sanoo, väkevän hänen voimansa, vaikka ei tosin hänen omasta voimastaan. Eli tässäkin Danielin kirja puhuu
samalla tavalla kuin sitten Uuden testamentin tekstit ja ilmoitus, kun hän saa saatanalta voimansa. Ja 2.20, kaikilla vääryllä viettelyksellä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Tässä puhutaan, että kaikilla vääryllä viettelyksellä tulee tämä laiton antikristus ja kaikki, mitä hän tekee. Niille, jotka joutuu kadotukseen sen tähden, että he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Ja nyt onkin tosi tärkeää, että kun me olemme Jumalan armosta pelastettu, niin kun Jumala armostaa pelastaa meidät, niin hän kutsuu meidät pyhityselämään ja uskomaan Jeesukseen totuuden mukaan ja rakastamaan häntä. Ja nyt Raamattu sanoo, että sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksityksen niin, että he uskovat valheen. Ja nyt kun me nähdään tämä Raamatun kohta, että Jumala lähettää heille väkevän eksityksen, niin meidän tulee ymmärtää tämä hengellisesti, että Jumala sallii väkevän eksityksen. Koska eihän Jumala ole paha, eikä se pahuus tule hänen kauttaan. Se tulee saatanan antikriston kautta. Jumala sallii sen tulevan. Meidän tulee ymmärtää tämä, että Jumala sallii sen väkevän eksityksen tulla niin, että he uskovat valheen. Se väkevä eksitys, se pahuus, niin se on perkeleen päämajassa, pimeyden päämajassa syntynyt, ei Jumalasta. Mutta katsokaa, mitä tässä sanotaan, että kaikki ne tuomittaisi, jotka eivät uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Elikkä kaikki ne tuomittaisi, jotka eivät uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Ja nyt monet uskovat ajattelee, että tämä pelkästään vaan tarkoittaa jumalattomia. Mutta kyllä se tarkoittaa meitäkin, että jos me emme usko totuutta, vaan jos me mielistytään vääryyteen, niin meille voi käydä sillä tavalla, että kun antikristus tulee, niin me voimme eksyä ja ottaa hänet vastaan sitten Jeesuksena, jota hän ei ole. Ja sitten Raamattu sanoo aika ihanasti, että mutta me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne veljet, te Herran rakastetut, sen tähden, että Jumala alusta alkaa valitsi teidät pelastukseen hengen pyhityksessä uskossa totuuteen. Elikkä nyt Jumalan sana tuo esille näitä lopun ajan kuvioita tässä Tessalonikalaisen kirjeessä toisessa luvussa. Mutta sitten tuo lopussa tämän tärkeän opetuksen, että meidän tulee kiittää, elää kiitoksessa Jumalaa kohtaa. Ja sitten ymmärtää tämä, että me olemme Herran rakastettu ja Herra rakastaa meitä. Ja sitten, että meidät on tosissaan valittu alusta alkaen pelastukseen ja siinä pelastuksessa, hengen pyhityksessä uskomaan totuuteen. Ja sitten kun me saamme tässä Jumalan armossa kasvaa, niin meillä ei ole sillä tavalla hätää. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, että eksymmekö me näihin lopunaan eksytyksiin ja sitten kun antikristus tulee, että mitä meille sitten käy. Jos sä rakastat Jeesusta totuudessa ja sä antaudut hengenpyhityksessä, uskot totuutessa, saat koko ajan kasvaa eteenpäin. Ja sitten Raamattu sanoo, siihen hän on myös kutsunut teidät meidän evankeliumin kautta omistamaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden. Siis seisokaa veljet lujinaa, pitäkää kiinni niistä opetuksista, joita olette oppineet joko meidän puheestamme tai kirjeestämme. Ja meidän Herramme Jeesus Kristus itse ja Jumala, meidän Isämme, joka on rakastanut meitä ja armossa, antanut meille iankaikkisen lohdutuksen ja hyvän toivon. Jotenkin kun luin tätä ja olen tutkinut, niin olen siunannut tämä loppu. Kuinka täällä on semmoinen, niin kun ajatelkaa sitä, että tuodaan esille, että kuinka Herra Jeesus itse ja Jumala, meidän Isämme, rakastaa meitä. Ja sitten hänen armossansa meillä on iankaikkinen lohdutus ja hyvä toivo. Kaikissa meidän murheissamme, peloissamme, kaikissamme, niin hän lohduttaa ja hän antaa hyvän toivon. Ja hän lohduttaa meidän sydämiämme ja hän vahvistaa meitä kaikessa hyvässä työssä, puheessa, puhtaudessa, elämässä ja vaelluksessa. Että jotenkin tuli semmoinen, niin kun tässä puhuttiin vaikeista asioista ja vakavista asioistakin, luopumuksesta, antikristuksen tulemuksesta, mutta sitten kumminkin on tämmöinen lohduttava sana, että Jumala rakastaa meitä ja Jumala haluaisi, että me kasvettaisiin tässä hengen pyhityksessä. Ja uskossa totuutta ja ymmärrettäisiin se, että meidät on valittu pelastukseen, hengen pyhitykseen, uskossa totuuteen, että me voisimme näin elää ja olla. Ja jotenkin koen sitä, että oliko tämä, ai niin, tämä olikin vielä tässä, Luukas 21.
Kattokaa, mitä Raamattu sanoo. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Eli nyt puhutaan Jeesuksen tulemuksesta. Ja silloin kun Jeesus tulee, tapahtuu seurakunnan ylöstempaus, niin kuin ollaan nähty, ja ne asioiden järjestykset. Niin kattokaa, mitä Raamattu sanoo niissä ajoissa, hetkissä, mutta kun nämä alkavat tapahtua. Eli myös nekin asiat, mitkä edeltää Jeesuksen tulemusta. Se, kun Antikristus tulee ja hän vainoaa, vihaa ja tekee pahaa Jumalan kansalle ja jumalattomille, eksyttää koko maailmaa. Niin Raamattu sanoo, kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne. Me saamme olla rohkealla mielellä. Ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne, eli lunastuksenne, päivä on lähellä. Ja ihan lyhkäisesti sanon tästä, niin sitten jätetään tähän ja sitten katsotaan toinen Raamattutunti. Niin ajatelkaa sitä, että monet pelkää, miten mä sen sanoisin, kun on tutkinut sitä asiaa, keskustellut ja koetellut sitä asiaa, niin mä oon huomannut, että jotkut on tunnustanut ja sanonut mulle, että he pelkää niin paljon sitä, että he ei halua olla niin kuin niissä päivissä, kun Antikristus voisi olla maan päällä, että he pelkää sitä. Se on niin kamalaa ja karmeita, he pelkää. Ja sen takia he ei voi uskoa, että se on totta. Elikkä väärä pelko hallitsee heidän elämäänsä. Se väärä pelko johtaa heitä väärään suuntaan ymmärtämään asiat väärin, eikä valmista heitä uskossa elämään niin kuin tulisi olla, eikä valmista heitä niihin päiviin, mitä me joudutaan kokemaan. Ja sitten Jumala auttaa niissä päivissä. Mutta sitten kun me ymmärretään tämä oikein, niin Raamattu sanoo kumminkin, että me voimme olla rohkeita ja rohkaissa itsemme. Olla rohkealla mielellä ja me voimme nostaa päämme. No minkä takia? Tän on tuonut monta kertaa, mutta koen, että se pitää tuoda vieläkin. Ajattele sitä tilannetta, kun me näemme sen 2.2 tapahtuvan ja Danielin kirjan opetuksen tapahtuvan. Että luopumus tulee ensin. Ja sitten Antikristus tulee, jos me olemme täällä maan päällä elämme, niin me näemme nämä asiat niin kuin Raamattu opettaa. Ja tiedätkö mitä mä itse ajattelen, mitä meidän tulisi ajatella? Oi kauheita, nyt kauheita mitä tapahtuu. Ei me tälleen käyttäydytä, vaan tiedätkö mitä? Raamattu sanoo, että 3,5 vuotta on annettu aikaa Antikristukselle. Me emme tiedä sitä, että mistä Jumala laskee, antaa sen ajan lähteä laskemaan. Koska muuten me voitaisiin ymmärtää ja tietää, milloin hän tulee. Ja sitä me emme voi tietää päivää ja hetkiä. Mutta nyt kun me näemme näin, että luopumus tapahtuu meidän Antikristuksen, niin silloin meidän tulisi ymmärtää se, että on lähellä meidän vapautus, meidän lunastuksemme päivä on lähellä. Se päivä on lähellä, kun Jeesus tulee. Ja silloin, jos sä rakastat Jeesusta totuudessa, niin tiedätkö mitä? Sä oot rohkealla mielellä, sä nostat pään ja sä odotat innolla, että sun Herra tulee kohta. Pian sä saa nähdä hänet kasvoista kasvoja. Kun hän tulee, niin hän kun ylöstempaa sinut, niin sä muutut silmän räpäyksessä, sä saat kirkastetun ruumiin. Ja siinä kirkastetussa ruumiissa Jumala tekee sut täydelliseksi. Sä et ole enää kuolema, etkä synninvallan alla. Ja sitten sä menet 1000-vuotiseen valtakuntaan, pojan valtakuntaan, ja sä oot 1000 vuotta siellä Herra Jeesuksen kanssa, ja sen jälkeen sitten poika vie meidät isän valtakuntaan, uuteen Jerusalemiin, missä me saamme elää iankaikkisesti. Ja nämä on niin isoja asioita, että mä uskon, että Jumala haluaa tällaisen niin kuin näyn piirtää meidän sydämeemme. Että kun me odotamme Herraa Jeesusta, niin se on ihan sama, mitä tässä tapahtuu. Se on ihan sama, mitä Antikristus tekee. Se on ihan sama, kuinka paljon maailmassa paukkuu. Mutta se päivä, mitä Raamattu on opettanut Jeesuksen tulemusta, se on lähellä. Ja me iloitsemme, me odotamme sydämessämme sitä. Ja sitten haluan sanoa sen asian, että jotkut voi joutua kokemaan marttyyrikuoleman. Ja jotenkin koin sen, ei kaikki koin, mutta jotkut voi. Mutta haluan sanoa, että miten se voi tapahtua vaikka. Koska mä uskon, että Jumala on väkevä yliluonnollinen Jumala ja hän toimii ihmisellä tavalla. Ja hän on toiminut eri tilanteissa hyvin tällä tavalla, mitä nyt tulen sanomaan. Silloin viimeisenä päivinä, jos antikristilliset joukot sanoo, että kiellä Jeesus tai me ammutaan sut ja tapetaan sut. Niin sä et kumminkaan tee sitä, vaan sä rakastat Jeesusta totuudessa ja sä annat tappaa itseäsi. Mutta kun he alkaa tekemään sitä teloitusta, niin tiedät, mitä tapahtuu. Taivaat aukeaa. Jeesus tulee.
hän ojentaa kätensä, sä näet hänet. Ja kun hän alkaa ampumaan, sanoo, tiedätkö mitä sä sanot, kiitos Jeesus, sä tulit, mä tulen. Ja ne ihmiset saa niin kuin ihmetellä, se ei ole pelon hetki. Se ei ole semmoinen pelon hetki, vaan tiedät mikä hetki se on. Se on suuren rakkauden hetki, koska siinä hetkessä, tiedätkö, ylkää morsian kohtaa. Ylkä tulee rakkaudessa, ojentaa kädet, että tule lapseni. Sä et edes kieltänyt mua kuoleman edessä. Mä itse uskon näin vahvasti, että tällä tavalla tulee tapahtumaan monille ihmisille, jotka joutuu kokemaan marttyyrikuoleman lopun aikana. Ja sitten jos me tutkitaan, nähdään uskovien elämästä erilaisia asioita, niin me ollaan nähty tämmöisen kuoleman edessä vaikeissa tilanteissa, kun Jumalan kirkkaus on ilmestynyt väkevästi ja voimallisesti. Ja Jumala haluaa vahvistaa meitä sillä tavalla, että se meidän rakkautemme kasvaa. Ja sitten kun se rakkaus kasvaa tässä lopun ajassa, niin sä odotat koko aika sitä, että milloin morsian saa tavata ylkänsä, milloin sä saat olla kasvoista kasvoihin yljän Jeesuksen kanssa. Ja silloin sun ei tarvitse pelätä yhtään mitään, mitä sun ympärillä tapahtuu. Ei mitään uhkauksia, ei sitä, että vaikka ne ampuis sut. Koska Jeesus sanoo, että se joka uskoo minuun, se ei ikinä kuole. Ruumis tippuu siihen maahan ja se voi vuotaa verta. Mutta se iankaikkisuus sielu, jonka Jeesus pelastaa, koska uskon päämäärän sielun pelastus, niin se iloitsee ja riemuitsee Herrasta Jeesuksesta. Et jotenkin koin sitä, että Jumala haluaa rohkaissa meitä nyt uskomaan, niin kuin Raamattu opettaa. Jumala haluaa, että me keskittyisimme rakastamaan Jeesusta totuudessa, koska mitä syvällisemmin sä opit rakastamaan Jeesusta totuudessa, niin se on ihan sama, mitä sun ympärillä tapahtuu. Mikään ei voi sua järkyttää, koska se Jumalan voima, niin se on suurempi kuin se, mikä tässä maailmassa on. Ja mikä ja mihinkä Jumalan voima perustuu? Jumalan rakkauteen ja totuuteen. Jos sinussa vaikuttaa Jumalan rakkaus ja Jumalan totuus, niin silloin mikään asia tässä maassa, mikään voima ei voi järkyttää sua. Mutta ajattelin sitä, että jätetään tähän ja pidetään tässä semmoinen tauko, niin kuin veljet sanoo, ja jatketaan sitten. Mutta ennen kuin lopetan, niin mä sanon näin, ihan lyhkäiset tästä. Toinen raamattutunti on semmoinen kuin näkemyksiä Herran tulemuksesta 100-luvulla jälkeen Kristuksen. Ja apostolisen sanan merkitys käydään tarkasti, se, mitä se tarkoittaa. Sitten, että mitä se Septuagintassa tarkoittaa. Septuaginta on juutalaisten hebreasta kreikkaan kääntämä vanhan testamentin niin kuin Jumalan sanan opetus. Eli tämä on tosi tärkeä jatko sille, mitä me kuultiin aikaisemmin. Ja ihan lyhkäisesti sanon, jos joku joutuu lähtemään, niin ymmärrän, niin haluan sanoa tästä ihan lyhkäisesti, että tästä Jeesuksen tulemuksesta opetetaan tosi paljon, puhutaan niin sanotusta kirkkoisistä. Mullahan ei ainakaan ole kirkkoisia sillä tavalla. Mulla on isä taivaassa ja Jeesus, se riittää mulle. Mutta monet puhuu tällaisista kirkkoisistä 100-luvulla ja sen jälkeen ja sanoo, että he kaikki opetti sillä tavalla, tai suurin osa heistä opetti sillä tavalla, että Jeesus tulee ensin ja sitten kun Jeesus on tullut, niin sitten sen jälkeen tulee niin kuin antikristus. Mutta nyt kun me katsotaan, mitä he oikeasti niin kuin opetti ja sanoi, mitä keskeiset kaverit 100 jälkeen Kristuksen opetti, he opetti samalla tavalla, mitä Raamattu näytti meille äsken. He usko sen, että ensin tulee luopumus ja sitten tulee antikristus ja sitten tulee Jeesus. Eli ihmiset haluaa, kun he haluaa johonkin opetukseen uskoa, niin joku kumman syy saa heidät vääristämään kaikki se, mitä he lukee ja näkee. On se sitten sama, kuka sanoo. Se on kummallinen asia. Mutta tämä on tosi tärkeä opetus, tämä toinenkin asia, tai tämä toinen raamattutunti. Ja en tiedä, osasinko oikealla tavalla opettaa tuosta ekasta raamattutunnista, mutta jotenkin koen sen, että se on todella tärkeä meidän ymmärtää oikein se, mitä Raamattu opettaa. Meidän täytyy oikeasti ymmärtää se, että kun Paavali sanoi, että kukaan ei saa eksyttää meitä millään tavalla, sillä se päivä, kun Jeesus tulee
ja seurakunnan ylöstempaus tapahtuu, niin se päivä ei tapahdu ennen kuin tulee luopumus ja antikristus. Ja me nähtiin Raamatussa, mihin se voi johtaa, jos me emme ymmärrä asioita oikein. Eli tämä on todella tärkeä asia ja mä jotenkin koen sitä, anteeksi kun pitkitän, mutta mä sanon vielä sen, että mä jotenkin koen sitä, että Herra haluaa, tiedätkö, tässä asiassa oikassa sen mielen, sen sydämen, joka on lähtenyt väärälle suunnalle, koska se on todella vakava asia. Se on todella vakava asia. Mutta tehdään silleen, että pidetään pieni tauko ja jatketaan sitten, jos Herra suo ja elämme. Aamen.